viime syksynä toimisto siirtyi uusiin toimitiloihin, joka tietysti tarkoitti sitä, että verkkoyhteydet, työasemat, kaikki laitteistot ja yhteydet perustettiin uusiksi uusiin toimitiloihin. Sen lisäksi on sitten digitaalinen toimintaympäristö oikeastaan muutettu siinä samassa yhteydessä tai vähän sen jälkeen, osittain sitä ennenkin jo siirryttiin käyttämään SharePointia ja Office 365 ympäristöä ja niissä yhteyksissä niin tietysti aika paljon niin kuin haasteita sitten myöskin tässä niin kuin normaalin toimistorutiinien lisäksi, koska monet on tietysti tottunut toimimaan sillä perinteisellä tavalla, että ohjelmat toimii tietyllä tavalla ja käytetään verkkokiintolevyä ja sinne tallennetaan. Ja nyt kun muutettiin tämä ympäristö täydellisesti asteittain, niin siinä oli tietysti suunnitelmallisuus ja koulutus ja sitten se läsnätuki niin kuin tosi tärkeä. Monella oli sormi suussa monessa paikassa ja monessa hetkessä ja osittain on edelleen, mutta se on nimenomaan sitä, että tässä ei tämän tyyppisessä toimistoympäristössä niin meillä ei ole niin kuin, omaa niin kuin palkattua IT-henkilöä, joka teki 100% työpäivää ja voisi olla koko aika sitten apuna ja läsnä ja tukena, niin silloin sen kumppanuuden niin kuin merkitys ja sen kumppanuuden kautta sen asian hoitaminen on kaiken A ja O. Se on toiminut hienosti.